Tervehdys arvoisat katsojat. Tässä on Merituulen uusin ristipistotyö, jonka tekemiseen meni vuosi aikaa. Eli tämä ei ole siis mikään pitkä pisto, vaan tämä on ristipistona tehty, että todella työläs projekti. Eli kyllä on aika hieno työ. Täytyy sanoa. Vieläkö siihen asianmukaiset kehykset laitetaan? Kaikkea sitä saa neulalla ja langalla aikaiseksi. Näin se on vaan sanottava.